on ollut mitä raskaimmat viime päivät. Niinkin raskaat, että mä koen olevani oikeutettu käyttämään tätä plastikkakirurgia filtteri, joka ei edes pienennä mun kasvoja. Herra vittu, jestas, saa vaan mun ihon näyttämään tosi hyvältä. Mä snappään lähellä Ikean feikkipuuta, jotta se tulisi maanläheisempi kuva musta, kun mä valitan mun ongelmista. Ensinnäkin. Anteeksi. It's not emotional. Mun lempishampoo on loppu. Se on vitun loppu ja Sokos on 2 kilometrin päät. Mä en todellakaan jaksa mennä sinne asti.